Ennen tietokoneaikaa lottoja täytti kupongin ja palautti sen asiamiehelle. Kuponki leimattiin. Osa kupongista jäi asiakkaalle tositteeksi pelatusta pelistä. Toinen puoli ja tilitykset lähetettiin Veikkaukselle. Siellä kupongit lajiteltiin ja tarkistettiin leimojen numerot. Kupongit mikrofilmattiin ja suljettiin holviin. Lauantai-ilta. Arvonta. Varhain sunnuntaina kupongit syötettiin tarkistuskoneeseen. Kone lajitteli ne voittoluokittain. Tarkastus tehtiin 2 vuorossa. Ja ellei täysosumaa löytynyt, iltavuoro teki uuden tarkastuksen. Maanantaina käytiin läpi muiden voittoluokkien niput. Epäselvien merkintöjen häiriönippu oli paksu. Joskus siitä löytyi isojakin voittoja. Tarkistusten jälkeen alkoi voittojen postitus. Nykyään kaikki käy digitaalisesti.